Vilppa ensimmäistä hyökkäystä. Siinä hän tekee screen ja Jones. Ja näin Jordan tarjoilee ja Jennings pelaa sen Kroonille. Kroon löytää erittäin hyvällä syötöllä Jenningsia. Jennings Turjalle. Turja lähtee kakkoseen ja Turja laittaa siitä flotteri, se ohi. Jennings levypallossa pelaa sen Kroonille. Kroon löytää erittäin hyvällä syötöllä Ortiz. Jussi Turja pallon kanssa pelaa sen Kriegille. Krieg lähtee kakkoseen ja Hawkins laittaa molemmat vaparit sisään ja taas ottaa tilanteen 11-11, kun Ortiz peltokankaalle. Ortiz lähtee koria kohti ja väkevästi kiertää. Luosmaa pelaa kulmaan Jordanille. Jordan lähtee hyökkää korille ja hyvin hyökkää Lundgren peltokankaalle. Peltokankaalta pallon ottaa Luosmaa, syöttää Carberrylle. Carberry toiseen päähän. Carberry kakkonen ohi. Siinä oli kyllä levypallo kaikille tarjolle, mutta se päätyi loppualle. Nyt ensimmäinen sisään, toinen ohi ja näin. Piste vierasjohdossa mennään. Kun Kroon ajaa. Jordan pelaa Jonesille. Jones vastaan Jennings. Jones lähtee haastamaan Jenningsiä. Siinä pomputtelee. Näin ero kahteen pisteeseen. Carberry pallon kanssa lähtee keskustaan. Kävelee. Jordan levypallossa. Jordan lähtee suoraan kolmoseen ja laittaa siitä päätyä. Sitten tulee Nenosen käsiin. Nenonen lähtee toistamiseen tänään rimalle. Carberry, kun 2 sekuntia hyökkäysaikaa, löytää sieltä sille. Pienen flipperipalon jälkeen siitä. Hawkins lähtee rimalle. Painaa melkoisen tällin siitä. Levypallo Carberrylle, Carberry toimittaa sen Jordanille, Jordan toiseen päähän. Freak lähtee haastamaan Carberrya, ottaa siitä vaikea kakkosen. Jones levypallossa pelaa Jordanille, Jordan Nenoselle. Nenonen! Jordan tekee Jones screenia, Jordan lähtee koria kohti. Jordan avaamaan päätyrajaa, pelasi Jonesille. Jones lähtee suoraan haastamaan Jenningsia. Jonesi. Taitaa olla kymmenkunta levypalloa tänäänkin jo kasassa. Kun Jordan kaivaa pallon kanssa. Carberry lähtee korille. Löytää sieltä. Kriegille tekee Viertola screen ja Krieg lähtee kovaan kolmosen hyökkäyksen. Puolen kentän yli lähtee keskustaan. Ottaa siitä kakkosen ja Blomgren laittaa ennakkoluulottomasti siinä, kun kukaan ei sitä päätyrajaa avaamaan, pelaa Kriegille. Krieg ottaa siitä heti. Virittelee jonkinmoista paikkaprässiä ilmeisesti. Joo, 1-3. Taitaa olla 1-2. Pallon toiseen päähän, pelaa se Kivimäelle. Kivimäki lähtee kolmoseen ja Kivimäki laittaa sinne. Jones tekee sinne screenia. Kivimäki lähtee koria kohti. Löytää sieltä erittäin hyvällä. Veivata Tukholman puoliselta palloa sisään. Ei siinä kuitenkin onnistu. Hawkins toisessa päässä. Aivan. Turjalle. Turja Jenningsille. Jennings löytää sieltä Lundgren Viertolalle, Viertola Turjalle. Turja aivan vapaana kaaren takana siinä Viertolalle. Ja melkoisen flipperin jälkeen siinä Jonathan John. Jussi Turja toiseen päähän tarjoaa Ortizille ja Ortiz levypallo. Jussi Turja käsi, Turja tarjoaa Ortizille ja Ortiz nostaa. Jordan lähtee kolmoseen, ottaa siitä kolmoseen ja Blomgren lähtee haastamaan nyt Kivimäkeä, ottaa siitä kakkosen ja nätinäköisen kakkosen ottaa siitä. Carberry aivan tyhjältä kaarelta, kakkonen ohi. Luosmaa levypallossa nostaa ensin, menettää kuitenkin pallo Kivimäelle. Kivimäki Luosmaalle ja Luosmaa painaa siitä Kivimäen. Tarkkila connection toimii ja Luosmaa.